So it's Kara from Spain. Mr. Morris to serve. Best of five games. Love all. Yes, let. Love all. And out. One love. Down and out, one all. Down. Balls down. Balls down. 2-1. Stroke to Mr. Morris. 3-1. Hand out, 2-3. No, edelleen mennään vauhdilla South Korea Finnish Openin 2019 turnauksen ensimmäistä kierrosta. Tässä ottelussa vastakkain Elliot Morris Devred Walesista ja häntä vastassa Joel Zom Iskara Espanjasta. Tämä on heti kättelyssä varmasti illan kovatempoisin ottelu. Tässä mennään eikä meinata. Down. 3-all. Ottelussa on markkerina Oskari Valtola. Down. Referee Mirko Muukkonen ja 4-3. Markku Olkkonen, kaikki Mikkelin squashista. Kaksi suomalaispelaajaa siis raivannut tiensä huomiselle. Hand out for all. Ensin Samuli Niskala ja sitten Ville Karsikas. Huomisella 5-4. Valmiiksi jo kakkossijoitettu Jami Äijänen sekä kolmossijoitettu Niko Äijänen. Huomenna hienoa suomalaispäivä tulossa. Hand out. 5-all. Down. And out, 6-5. 6-5. Iskara syöttää.
7-5. And out 6-7. Pelin päälle tuossa pystyy etu kolmessa. Ja loistavaa sitten Devrediltä. 7-all. Pisteitä tulee nopean tahtiin tempoissa pelissä. Sitten on Devredillä down paikka, mutta helppo virhe. And out 8-7. Ratkaisuihin. Pyrkivät pelaajat. Tämä asettaa vastustajille tietysti kovat fyysiset vaatimukset, kun temmossa on pysyttävä mukana ja mitä pidemmälle ottelu etenee, niin sen rankemmaksi se käy. Hand out 8-all. Siirtää kuitenkin vielä tuonne takanurkkaan. Aina ei kannata sitä helpointa ja oikeinta valintaa valita, mutta valitsee joskus aina tuollaisen toisen lyöntisuunnan ja sillä tavalla pitää kyllä vastustajan varpaillaan. Ennakointi vaikeutuu. Down. And out 9-8. Stroke on Mr. Ichara. 10-8 game ball left side. Devred 9-16 sijoitettu ja keltapäitäinen Iskara sijoittamaton. Down. Game to Mr. Itzara. 11-8.
se reilu? Second game, Mr. Itzcarra to serve Laval. And out. One love. Atron ensimmäinen erä keltapaitaiselle Itzcarralle. Kova tempo jatkuu toissakin erässä. Stroke to Mr. Itzcarra. Hand out, one all. Kuinka päin tahansa. Tasaista on ollut ja molemmat pelaajat löyvät vain lisää tempoa peliin. Viihdyttävä katsoa. 2-1. Hand out, two all. Stroke to Mr. Itzcarra. Hand out 3-2. Aivan oikea tuomio siinä pystynytkin asuu Devredin lyönti. Ja Itzcarra on selän takana odottamassa. Hyvin tiputtaa Itzcarra. 4-2. Onko Itzcarra siirtymässä hieman kuskin paikalle tässä? Sijoitettua vastaan. Sitten on hyökkäys Itzcarralla. Ja tuo täyttää. 5-2. Down. 6-2. 6-2 joo. Vasenkätinen pelaaja. Stroke to Mr. Morris. Hand out 3-6. Oman rystystopparinsa. Kääntää mailan alaspäin kämmeneltä. Todella nopea liike ja kyllä varmasti pitää Devredin varpaillaan. Down. Selkeästi rupeaa 4-6. Itzcarraa luottamaan omaan lyöntiinsä. Tuollaisia temppuja ei nähty vielä ensimmäisessä erässä. Pelin taso sen kun nousee. Down.
And out 7-4. 7-4. Iskara syöttää. Ja hyökkäys paikka Iskaralla. Älä. 8-4. Sanoo Nadab ja 8-4. Melkein voi sanoa, että Devred olisi mennyt mistä tahansa muusta parista jatkoon, mutta kyllä nyt on Iskara. Stroke to Mr. Iskara, 9-4. And out 5-9. And out 10-5, game ball. And out 6-10 game ball. 4 erää palloa Iskaralla vielä. Seven, ten. Game ball. Game to Mr. Iskara, 11-7. Mr. Iskara leads, 2 games to love.
third game, Mr. Itzcarra leads. Two games to love and serves love all. And out one love. No let two love. And out 1-2. Yes, let. Had the space. Had the space. Yes, let. 1-2. And out 3-1. Four, one. Five, one. Six, one. Seven, one. Up. Eight, one. Suorilta jaloilta viivan yli. 9-1. Itzcarralta kyllä todellista laiskuutta tuossa pallossa. Ilmaisen pisteen lahjoittaa Devredille. Ten one game ball. Game to Mr. Morris, 11-1. Lukemiksi 1-2.
fourth game, Mr. Itchkara leads 2-1. Mr. Morris to serve. Love all. Not up. One love. To love. Ottelu on kääntynyt aivan päällä jälleen. Näytti jo, että Itchkara sen kun vahvistuu, mitä pidemmän ottelu menee, mutta Devred otti itseään niskasta kiinni tuossa kolmannessa erässä, voitti tuon näytöstyyliin ja lähti viemään myös tätä neljättä erää. Down. Tettu, mutta three love. Silti right side. Kontrasti näiden erien välillä. Mutta sekin on hyvä yleisölle. For love. Voi olla myös fysiikkapuolen juttuja. Itchkara on ehkä hieman väsähtänyt noista huippupalloista. Devred puolestaan ei näytä minkäänlaisia väsymyksen merkkejä. Piti todella lyhyen tauonkin ja lähti fiilistelemään tuonne kentälle ja seuraavia lyöntejä keskittymään. Ei ollut keuhkopuoli hänellä ollenkaan huonossa kunnossa. Sitten on hyökkäyspaikka Devredille, mutta helppo virhe. And out 1-4. Ottelun voiton kannalta tärkeä vaihe alkaa. Onko Itchkarassa vielä ruutia? And out 5-1. Tällä pelillä nuo jo voitetut kaksi erää eivät kyllä riitä. Devred on tänne tulta ja tappuraa. 6-1. Ensimmäiset kaksi erää täysin Itchkaralle. Ja viimeiset puolitoista erää täysin Devredille. Seven, one. Takalasin kautta joutuu Devred tuon palauttamaan. Sitä ei Itchkara saa hyödynnettyä. Kesyä eight, tuo one. Tuonne nikkiin ja se kun ei sinne aivan osu, niin se on sitten helppo pallo Devredille. Seuraava hyökkäyspaikka on vähän tuommoinen sinne päin löyty Itchkaralta. And out 2-8. 2-8. Näyttää siltä, että tästä saadaan viisi eräinen. Three, eight. Toiseen erään, neljänteen erään, jotta
Stroke to Mr. Itzcarra. 4-8. And out 9-4. Up. 10-4 game ball. Game to Mr. Morris, 11-4. Laidasta laitaan mennyt. Ensin kaksi Itzcarraa, sitten kaksi Devredille. Viides jäljellä. Seconds. Time. Fifth game. Mr. Morris to serve. Love all. One love. Viimeinen ottelu ja viisi eräinen saadaan tästä. Kuten kerroinkin, Itzcarra oli todella vahva kahdessa ensimmäisessä erässä ja näytti siltä, että tämä ottelu menee 3-0, mutta sitten sijoitettu. Down. Hand out, one all. Otti itseään niskasta kiinni ja aivan näytöstyyliin nuo kaksi seuraavaa, mutta on jännä nähdä, kumpi onkaan sitten. No let, hand out 2-1. Kumpi pystyy kaivamaan tuon huomion, mitä on jo näyttänyt. Down, hand out 2-2. Out. And out 3-2. 3-2. Sitten huonoa tuuriakin. 4-2. Drop. 5-2. Stroke to Miss Morris. 5-2. Stroke to Miss Morris, 6-2.
two. Iskara joutuu kyllä käyttämään jalkoja tässä loppuerässä. Vai onko ne aivan syöty? Down. On taloudellista myös. 7-2. Down and out 3-8. Four, eight. Huomenna siis neljä suomalaista mukana. Down. Tämän ottelun voittaja. Five, eight. Kakkosjaotetun right side. Mikko Äijänen ja Villillä kortilla tänään upeisiin voittoon venyneet Samuli Niskala ja Ville Karsikas. Six, eight. Jännittävä loppu, 6-8. Mielestäni Iskara on ehkä hieman taitavampi. Devredillä on kunto. No that. Rautaa. Thank you. 7-8. Stroke to Mr. Iskara. Itse luottamus. 8-all. Stroke takaheilahdus olisi osunut Devredin ja Iskara on mukana pelissä nyt 8-8. Erä 2-2. Molemmilla 3 pistettä matkaa. Ottelu voittoon. Selkeästi on nyt Iskarakin saanut energiaa noista voitetuista palloista ja jalka liikkuu nopeammin. Tiikeri Iskaralta ja seuraava tiikeri, mutta sitä on saanut. Hand out 9-8. Ensimmäinen tiikeri Iskaralta vielä hyvin seinälle, mutta Devred pääsee painamaan seuraavankin kämmenen sitten tuonne taakse. Saakka lähtee Devredin stopparia tuo aivan pellin päälle. 10-8, match ball. Kaksi ottelupalloa Devredillä. Hieno keskiviikkopäivän lopetus tulossa meille tänne
Finnish Openiin. Lobin ja pudottaa temmon nolla. Sitten lähdetään rakentelemaan uudelleen. Mielestäni tuohon oikein. Lobin saa Iskaraa vielä palautettua jälleen nostaa Lobin. Devredin slashit ovat epätarkkoja. Stroke to Mr. Iskara. And out 9-10. Match ball. Helmesti pelattu Devrediltä. Vei tuota palloa vielä. Ja Iskara saa kuin lahjana tuon strokin. Ratkaisu paikka. Vielä venyttää Iskara. Down. Devrediltä. Iskara on mukana pelissä. Tasa 10. 10-10. Player needs to win by 2 points. Devredin tasaisuus ja stroke to Mr. Itzkara. Sieltä stroke vielä. 11-10 match ball. Viimeistä palloa. Iskara ottelupallossa. Pallo on pyöreä. Kyllä oli jo Devredille menossa, mutta Iskara pelaa aivan loistavasti. And out 11-11. Tasan 11. Tämä voi päättyä aivan kuinka tahansa. Huono valinta Iskara. 12-11 match ball. Tahallaan ja yrittää sitten saada noin Devredia harhautumaan, mutta tuo letti olisi kannattanut pyytää. Game to Mr. Morris 13-11 match 3-2. Ja kyllä saa Safkor Finnish Open ensimmäinen päivä arvoisensa päätöksen. Aivan loistavaa peliä 3-2. Ja toiselle kierrokselle Elliot Molly Morris Devred Wales. Tämä oli illan viimeinen ottelu. Nyt on kaikki kakkoskierroksen pelaajat tiedossa. Huomenna jatkuu. Jälleen kello 14, mukana 4 suomalaista, kakkossijoitettu Jami Äijänen, kolmossijoitettu Miko Äijänen sekä karsintojen kautta toiselle kierrokselle hienosti itsensä pelanneet Samuli Niskala ja Ville Karsikas. Tervetuloa huomenna.
Yeah, if I say that. Yeah, yeah.